Talvisota on suomalaisen sisun kollektiivinen sankaritarina. Kovassa pakkasessa miehet korvasivat kaikki varusteiden muonituksen, aseistuksen ja joukkojen ammottavat puutteet pelkällä yhdellä kaiken ylittävällä sisullaan, hellittämättömyydellään, armottomuudellaan. Kuulemme korvissamme vieläkin maagisia taistelupaikkojen nimiä, jotka palauttavat mielimme kerralla kaiken. Summa, Taipale, Vuosalmi, Kollaa. Mielimme palautuvat kuvat miehistä, jotka makasivat lumikuopissaan pelkkiä havuja suojanaan, vuorokausia valvoen ja vain jäistä vanikkaa purren. He makasivat kuopassaan päälle tunkeutuvia panssarihirviöitä vastassa. He työnsivät halkoja telaketjujen väliin. Pärskäyttivät polttopulloja kiehuvan kuumien hirviöiden keulapanssareille. He kestivät raskaita marsseja syvällä tiettömässä korvessa, umpihangessa, tulipalopakkasessa kokonaisen päivän. 2 päivää. 3 päivää. Kokonaisen viikon. Voimien uupuessa he purivat hammasta, ottivat avukseen tuon ihmeaineen, suomalaisen sisun, ja se vei perille, vaikka kaikki muu oli hukassa.